Moi kaikki! Tässä vähän Whiskey Boy! Vielä vähän tommosta opitusta tässä vähän. No ja pelataan tommonen peli nimeltään Raft Wars 2. Ja Paint the Bucket Part 3. No joo. Oli lähellä, mutta vielä enemmän poweria. Jaa, mut mä oon tommonen broderi kanssa hänen kanssa, mut nyt tässä vähän vielä. Ei! Jaa, no nyt tulee hyvä loppu. Ei! Oli niin lähellä, että sain tuo boketin tippumaan. Mut ei tässä vähän mitään. Ei! Ei! Jaa. No mitä broderi tykkään mun esityksestä? Broderi! Ähkö! Ei sitten. Ei! No tässä vähän Whiskey Boy, niin ei vielä enempää tässä videossa, niin ota pois, tää ei mene mihinkään. Pois.